niin, sieltä saapuu Suomi-neito. Ja kuten kaikki juhlalliset moottoritien ja siltojen avajaiset, niin on tällainen nauha, joka leikataan. Meilläkin on arvolle sopiva nauha, mutta tietenkin koska on sumusta kyse, niin sitä ei leikata, vaan se lyödään poikki savusilakalla. Ja sumun perinteelle uskollisena edelleen treenasimme äsken Massen kanssa tuossa lavan sivussa kappaleen, jota hän ei ole koskaan laulanut. Tämä on vanha sumu klassikko lovisalaisten sekopäiden kappale Hymyä huuleen. Siinä on hyvin positiivinen elämänasenne. Vi kommer också att sjunga den här vackra låten på svenska. Ja ensimmäisenä aloitetaan hieman tyylikkäämmin, ettei mene aivan alatyyliseksi. Elikkä kuulasta naislaulua ja tyylikästä miespienoilua. Johanna Varimo ja Toni. Tomi, pientä apua. See the rain.
tästä ei tämä. Mä mennään. Moi, mä oon Midi ja... Hän on Anna, hän ainakin sanoo olevansa Anna, että se on just ollut hammaslääkärissä eikä se puheesta välttämättä saa mitään selvää. Tähän viisauden hommas leikattu ja järjivalo on silmistä mänttä. Mut hei, pieni hetki, mä käyn tossa vaan. Anna, kato! Kävin tuossa apteekista eilen hakemassa. Kokeile tätä. Vesterna. Ja tähän bändiin kuuluu semmonen tyyppi kuin Kirsi Räsänen. Ja Kirsi Räsänen tapahtui tämmönen pieni onnettomuus tästä viikko sitten. Mutta aika monilla on jäänyt epäselväksi, että mikä tää oikein tää, tai miten tää onnettomuus oikein tapahtui, niin mä ajattelin nyt Midin kanssa näyttää tää teille, että mä oon niinku Kirsi ja sitten Midi on auto. Joten Kirsi vaan siihen tokas, että nähdään, jos ei sokeeksi tulla. Jos tullaan, niin törmäillään. No niin, me pyritään Kirsiä tulemaan tänne lavalle. Mä voin lahjoittaa sulle loput tästä litkusta, niin kipun ja särkyyn ja yleiseen toipumiseen. Korkos Vesterna, olkaa hyvä.
taas selvisi karmea totuus. Impo on mies, Impo on mies, jolla ei koskaan tapahdu mitään. Impo on mies, Impo on mies, jolla ei koskaan tapahdu mitään. No, kuten kaikki tiedätte, elämässä pitää olla. No, niinpä. Vaimo lähti Pohjois-Karjalaan, vaikoi Ventin tyrkkiä jyrkiä. Kotiseudulle Pohjois-Karjalaan. Ja Impo jäi kaappiin itkeen. Jos te ette osaa mitään muuta laulaa, voit ihan hyvin mennä pois. Ei tää tollaista tuntuu laulaa. Toni Laiho. Ciao.
Levi's, never go down the start. Levi's, 501, quality, never goes out of style, you know? Lady shoes, something never die, Levi's. Kiitos Tomille. Uskimallanne odottaakaan syksyn muotia. Mutta nyt esiintyykin itse Toivan bändeen, eli Bambo Organ Festival Band, olkaa hyvä. Thank you.
nainen, nainen, au! Thank you.
Thank you.
seuraavaksi... Seuraavaksi esitämme cover-biisin. Tämä on sen nimisen säveltäjä kuin John Cagein teos 433. Koska nopeutimme tempoa, biisin nimi muuttui 87. Sitten tämä on niin kuin sovitettu nyt ihan uudestaan tällaiselle kombolle. Seuraava biisi on tämmöisiä erilaisia soittimia, eri tavalla viritettyjä. Tämä blueskynä. Mulla on joo blueskynä. Tää on blueskynä. Sitten on mulla mukana normaalinen puolakustinen kynä. Tässä on mäntyharja puolinen kukkakeidas. Tätä voisi verrata landolaan. Tää on pentatoniseen skaalaan viritetty. Jos on lysti on, niin napsut teille näin. Jos on lysti on, ja tiedät sen, niin varmaan myöskin näin.
friend. Melismuotista turkkilaista ravintolapoppia ja me omistamme tämän keikkamme Rauhankadulla sijaitsevalle mainiolle ravitsemusliikkeelle. Me olemme Top Cupi Special! Okei. Okay. Ja täällä vasemmalla puolella niin kitaraa soittaa Arto Ahmed Stanley! I want it, get it on.
hip. Come on.
esiintyy tämmönen porukka vanhoja pieruja. Ja me ollaan näiden vanhojen pierujen kunniaksi tehty tämmönen runo, joka nyt tästä sitten esitetään. Vähän epävirre, ei se. Oot sä valmis? Ota tuo. Anta mennä. Vakaa vanha koivulahti. On kitarasta häipynyt nuoruuden mahti. Jari pauhaa pirtti roikaa. Tärisyttää jo vanhaa poikaa.
Meillä on vaikeuksia. Me osataan 500 erilaista bluesbiisiä, mutta me ei tuota päättää, mikä me niistä esitetään. Thank you.
kiitoksia näistä hyvästä aplodeista. No niin, road managerimme tuli juuri ilmoittamaan, että meillä on keikka. Mikä tää on? Wembley? Wembleyllä. Lähden katsomaan. Okei, me yritetään tässä vähän vetää ihan extempore plussi. Mulla oli vaan harppu mukana ja ajattelin, että kokeilla vaan. Ja alkoon kollektiivinen runsas, maksakaa sinne tosi paljon, se menee hyvän tarkoitus. Okei. Ja rumpuja soittaa Samuli Heikkinen. Aplodeja! Ja Samuli soittaa meille kroon. Näistä käy. Ja sitten huilua soittaa Anna Tittanen. Paikkaan liimailee. Katson minä televisiosta turkkaa. Napin painallus ja ruutu pilenee. Nukkumatti heittää silmiin hiekkaa. Ja minua alkaa naurattaa. Paja heittää olkarissa riipaskaa. Ja minua alkaa nukuttaa. Me oltiin kerran pieni. Me paljain jaloin metsässä juostiin. Me poimittiin metsässä sieniä. Ja isoja olevinaan me oltiin. Mutta elämä jatkuu ja lapset meni kouluun. Siitä lähti lomalle Tiibettiin.
Minä puolestani myös lomalle suuntasin. Suuntasin Kampulan ostariin. Mutta nyt jo laulu tämä saa loppua. Vaikutta toiseen alkaakseen. Kaikki riippuu siitä, missä roikkuu. Kaikki lienee saaneet tarpeekseen. Me oltiin kerran niin pieniä. Paljain jaloin metsässä juostiin. Ja me poimittiin metsässä sieniä. Ja isoja olevina me oltiin. Palat jälleen vanhaan sankarin tarinaan.
Mä en kyllä uskoa sitä, että voi nähdä noin kamalia unia, mutta
Mä nyt ajattelin näyttää tästä Midin kanssa teille kaikille, että mä oon nyt sitten Kimmo ja Midi on Juna. Kimmo sitten tästä vähän tärähti ja tapahtui pahimmalla, niin Kimmosta tuli basisti. No niin, nytkin päätelimme, että Sepelyksen pointti sun Kimmo on basistina. Olkaa hyvä. Tuleva vuoden miesvuosimallia 97, Antti Seeter. Ja toisessa kitarassa kuntonyrkkeilyä harrastava tuleva aerobik- ja lastenohjaaja Aki-Pekka Nieminen. Ja bassossa ja laulussa ja kaiken maailman kilkuttimissa olen minä, Kimmo Räsänen. Tämän seuraavan biisin on Huutaja. Oh.
seuraava biisi on esitetty meidän kaikkien aikojen ensimmäisenkin keikalla. Pääskyt jään yläasteella. Tämä on käännös Eric Claptonin biisistä Wonderful Tonight. Ja tämä on käännetty Eestiksi nimellä Uhke tänään. Kuupa, kuupa, se on paljon kiva. Kuupa, saa komeiden, kuupa, kuupa, komeiden.
voisin hyvin kertoa, mitä kaikkia ihanaa sinussa löytyykään kulta. Ja väliin myös palikka tessejä. Okei, pojat, jatketaan. Thank you.
Thank you.
kainalo. Näin. Tytöt. Nyt on tarkoitus näissä niin, että tuolla seinällä on sukellusvene sumusta. Ja sumu on ollut sukelluksissa nyt viimeiset 5 vuotta. Ja tästä lähtien on tarkoitus, että vuosittain sumu taas jatkaa toimintaansa. Kuinka moni teistä on tulossa tänne ensi vuonna keväällä sumuun? Huutakaa kertakaikkiaan! No niin. Ja tässä on vielä hauskempaa olla täällä lavalla, niin mä voin pitää tänne kainalun vielä pörrin. Sitten mä pyytäisin tänne vielä Antti. Tässä kitarassa on vähän tämmönen sumuvire, mutta se on